Madonna, Madonna, Madonna is this? Who Mr. Zima Rapa is this? Who Mr. Zima Rapa is this? Ask him in soda and Mirinda is stop, stop. Ask him in soda and Mirinda is stop, stop. I am Musa. I am Nema. I am full stop. Tämän pelin nimi on Madonna. Se sopii 5-vuotiaille ja pelaajia tarvitaan vähintään 3. Osallistujamäärällä ei ole ylärajaa. Pelialue on mikä tahansa alue, sisällä tai ulkona. Leikki on tarkoitettu lämmittelyyn ja uusien ystävien nimien opetteluun. Siinä lauletaan Madonna-nimistä laulua ja tanssitaan ringissä sekä taputetaan käsiä. Butimban oppilaat laulavat englanniksi Madonna, Madonna, Madonna insists. Who is Mrs. Malaba in this? Asking me Mirinda soda, stop, stop, I am. Matti, I am. Maija, I am full stop. Videota seuraamalla on helppo oppia erilaiset liikkeet ja laulun voi keksiä vaikka itse. Mimi ndo mshindi. Mimi ndo mshindi.